Ollaanko sitä valmiina seikkailuun? Hyvä, ja sitten lähdetään. Mutta ensin kerrotaan, ketä me oikein olemme. Me olemme merirosvoja, Terkoturpa ja leijona. Oikein. Ollaan nurja vihaisia ja meillä on hauskoja juttuja. Joo. Ha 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 ha. He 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 he. Terkoturpa ja leijona. Me pukeudutaan miten halutaan, koska se on meistä hauskaa. Ei tukkaa kammata koskaan ja ruuaksi pelkkää roskaa. Pelkkää roskaa. Ha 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 ha. He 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 he. Terkoturpa ja leijona. Me asutaan Meripuskalmiskadulla, kammakallarut, värisiä murkkuja. Me pidetään silmiä kierrossa ja osataan huulilla pierustaa. Huulipierut on hauskoja. Terkoturpa ja leijona. Me ei aina olla kilttejä ja tutella kaikkia käskyjä. Me tanssita missä halutaan. On hauskaa peppua heiluttaa. Se on kyllä mukava. Nyt kaikki pepput pyörimään nyt. Selvä homma. Ai näinkö? Pepputas, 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 pepputanssi, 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 joo. Vielä kerran. Pepputanssi, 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 joo. Yksi juttu kuitenkin muistetaan ja sitä mekin totellaan. Ketään ei saa kiusata, pilkata tai haukkua. Tuo on kyllä tosi tärkeää muistaa. Ei saa kiusata, pilkata tai haukkua. Elää kaikki rauhassa niinku Terkoturpa ja leijona. Sit kun meitä väsyttää, halutaan mennä leipäämään. Me kymmitä soja meidän arreluolaan. Ihanista ihanimmän molle papukaijan siipien suojaan. No niin, merirosvot, tulkaapa nopeasti sieltä vesisateesta pois, ettette kastu. Paljon rakkautta, haleja ja pusuja, vitsejä ja tarinoita, Terkoturpa, leijona ja molli papukaija. Yllätys! Anna kukka, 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 se on sulle. Hyvää päivää, tervetuloa kotiin, molli papukaija. Sukko. Onko täällä siivottu vai? Mitä? Täällä siivottu vai? Minä siivosin. Oi. Väsyttää.